ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häihin ja ovi suljettiin. Noin 30 vuotta sitten, toukokuussa Helsingissä Malmilla, olin perimässä velkoja, ainevelkoja, ja olin täydellisesti ulkopuolella Jumalan valtakunnan. Vuosia vankiloissa, pitkä aineiden käyttö takana. Ja tuo velanperintä päättyi sillä tavalla siellä Malmilla, että kolme vanhempaa narkomaania pääsi pahoinpitelemään mut henkihieveriin, hengenvaaralliseen tilaan. Ja sen toisen hakkaamiskerran jälkeen, kun makaan oman verilammikkoni keskellä, siinä on se koko elämä. Siinä on se uskovan kodin pojan elämä. Siinä on elämä, joka on eletty. Elämä täynnä syyllisyyttä. Elämä täynnä kaikenlaisia asioita, joita millään tavalla ei ollut sovitettu eikä selvitetty. Ja kun makaan siellä verilammikon keskellä, on yksi asia, jonka tiedän täydellisesti. Olin kaksi kertaa hyljännyt aikaisemmin Jumalaa. Tiesin olevani matkalla helvettiin. Minulla ei ollut mitään kuvitelmaa siitä, että olen pelastunut. Ei kuvitelmaa siitä, että uskovien vanhempien esirukoukset auttavat, koska toinen ihminen ei voi pelastaa toista ihmistä. Ja siellä parvekkeen lattialla täynnä kuoleman pelkoa huudan elävälle Jumalalle hiljaa sydämessä. Jumala, näet, että pelkään kuolemaa. Ja yhtäkkiä siellä parvekkeella tapahtuu yliluonnollinen ihme, jossa kuulen sisäisesti sydämessäni äänen. Veijo, vieläkö minä saan sinun elämäsi korjata, sinun elämäsi muuttaa? Se oli tuttu ääni. Se oli ääni menneisyydestä. Se oli ääni lapsuudesta. Se oli Jeesuksen ääni. Ja kun tuo ääni kuului, niin sydämestä pyysin Jumala auttaa. Ja niin tapahtui yliluonnollinen ihme. Pääsin pois tuosta asunnosta ja muutama vuorokausi sen jälkeen sain narkomaani kodissa antaa vuonna 90 elämäni Jeesukselle toukokuussa. Ja niin enää en ollut ulkopuolella, vaan olin päässyt sisäpuolelle. Nyt olen palvellut yli 10 seurakuntaa pastorina yli 20 vuoden ajan. Ja hyvin usein tapaan vanhuksia ihmisiä, jotka ovat elämänsä viimeisillä metreillä, joko saattohoitohoidossa, joko sairaalassa tai kodissa, mutta on tullut se päivä, josta Raamattu sanoo, että ennen kuin minun yksikään päivistä oli tullut, ne olivat kaikki määrätyt, ne olivat kirjoitetut sinun kirjaasi. Ja kun kohtaa näitä kuolemaa tekeviä vanhuksia, kuolemaa tekeviä ihmisiä. Ihmisiä, jotka ovat antaneet elämänsä Jeesukselle, joiden sydämessä asuu Jeesus Kristus. Niin itse asiassa tämän vajaa 30 vuoden aikana en koskaan ole kohdannut yhtään uskovaa ihmistä elämänsä viimeisillä metrillä, vaikka syöpä runtelee koko elämää, sairauden ja kivut on järkyttäviä. Koskaan en ole vielä pastorina tavannut yhtään uskovaa ihmistä, joka ei sanoisi, että minä olen valmis. Suurin osa näistä ihmisistä sanoo aina, Veijo, olen valmis lähtemään kotiin. Ja syy on siinä, että he eivät ole enää ulkopuolella. Ihminen, joka on ulkopuolella Jumalan valtakunnan, hän ei koskaan ole valmis. Mutta ihminen, joka on Jumalan armosta päässyt sisäpuolelle, ennen kuin se ovi suljetaan, niin tällaisella ihmisellä on sydämessä pyhä henki ja Jeesuksen veren voima. Ja se pyhä henki todistaa yhdessä meidän henkemme kanssa, että meidän kotimme ei ole täällä alhaalla. Meidän todellinen kotimme ei ole täällä alhaalla, vaan meidän kotimme on ylhäällä.
Ja vaikka kivut runtelee sitä ruumista, morfiini ei voi enää syöpäsairasta siinä kohdassa kunnolla auttaa, niin lukuisen vanhuksen kanssa olemme päättäneet juuri siinä viimeisen hengenvedon kohdalla olen valmis lähtemään. Ja syy on siinä, että Jeesus on tullut sydämeen. Jumala kutsuu meitä kotiin. Mutta Raamatussa sanottiin, ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häihin ja ovi suljettiin. Sinä et voi olla yhtään sen valmiimpi kuin sinä olet tänä päivänä. Sillä me emme tiedä elämämme pituutta. Me emme kukaan tiedä tänään täällä Leivonmäen talolla. Yksikään ihminen ei tiedä elämänsä pituutta. Mutta me voimme olla valmiita vain sen kautta, että Jumalan sana ja Kristuksen veri ja Pyhä Henki todistaa sen, että olen Jumalan lapsi. Luulo usko ei pelasta ketään. Toinen usko ei pelasta ketään. Jeesus antaa meidän täydellisen varmuuden sydämeen, olemmeko sisäpuolella vai olemmeko ulkopuolella. Mutta meidän elämämme keskellä voi olla ihmisiä. Me itse voimme joskus ajautua sen kaltaiseen tilanteeseen, että olemme ajautuneet Jumalan valtakunnan ulkopuolelle lankeamisen tähden. Raamattu sanoo kuitenkin, että se hyvä työ, jonka Jumala on teissä aloittanut, hän on voimallinen viemään sen päätökseen asti. Ei silloinkaan, kun me teemme virheitä, tai me lankeamme, tai me olemme ikään kuin ulkopuolella tämän kaiken keskellä, olemme kääntäneet selkämme Jumalalle niin kuin minä tein 2 kertaa. Tietoisesti hylkäsin Jumalan. Jumala ei kuitenkaan hyljännyt minua, eikä Jumala ole koskaan hyljännyt sinua. Tänään tässä hetkessä, ennen kuin kohta rukoilemme, ovi on auki. Jumalan ovi on auki. Ja Jumala kutsuu meitä tulemaan sisälle, sillä pian on se hetki, jolloin ovi suljetaan. Ja kun se suljetaan, sieltä ei enää tulla lävitse, ei minkäänlaisen asian kautta. Se aika, joka sen jälkeen alkaa vihan aikana, on toinen kysymys. Mutta tänään tämä Jumalan valtakunnan ovi on auki. Mutta tämän elämän keskellä, elämä, jota me elämme, se ei aina kohtele meitä silkkihansikkailla. Se ei mene meidän toivomuksiemme mukaan. Se ei mene sillä tavalla, että kun tullaan uskoon, niin sitten vain eletään se elämä ja päästään taivaaseen. Vaan elämä pitää sisällään hyvin vaikeita, äärimmäisen vaikeita asioita. Ja on Jumalan sanan totuus, että ne, joita Jumalakaan käyttää, niiden elämää myös kuritetaan. Ne joutuu monenlaisten koetusten, monenlaisten vaikeuksien kautta läpi kulkemaan. Ja lopun ajan seurakunta kulkee tuleen lävitse itse asiassa. Tasan 5 vuotta sitten, elokuun 5. päivä, Tampereella silmään puolella minulle ilmoitetaan, että sairastan erittäin harvinaislaatuista syöpää, imukudossyöpää molemmissa silmissä. Ja kun on kysymys imukudossyövästä, eli lymfoomasta, se merkitsee sitä, että se syöpä on voinut levitä mihinkä tahansa. Alkaa tutkimukset, koepalojen leikkaamiset silmistä, alkaa monen kuukauden prosessi, ennen kuin Helsingissä onkologian laitoksella, Suomen ainoassa laitoksessa, jossa voidaan erittäin harvinaislaatuiset silmäsairaudet, silmäsyövät diagnosoida, niin olen siellä päivän ollut ja silloin siellä sanotaan tuomio, painetaan sinetti erään paperin päälle. Sinä sairastat erittäin harvinaislaatuista syöpää ja se syöpä on molemmissa silmissä ja sitä on hyvin paljon. Siitä eteenpäin Tampereelle takaisin syöpäosastolle ja sitten alkaa elämäni vaikein kuukausi. Vaikka tässä uskoelämässä on ollut monta vaihetta, mutta se kuukausi, jolloin odotan tuloksia selkäydinnäytteistä ynnä muista kokeista, että onko se syöpä levinnyt myös muualle, niin se kuukausi on yksi elämäni vaikeimpia kuukausia. Tulee vastaus, mutta ennen tätä vastausta Jumala tietää aina meidän elämää.
Olen Nokian vapaaseurakunnan paime, meidän seurakunnan evankelista. Eräässä rukousillassa, rukousillan lopulla nousee hengessä ylös ja alkaa rukoilemaan Refodini Santo Fride Fedele, pyhän hengen voitelussa. Herra, koteloi se syöpä veijon silmiin, niin ettei se leviä mihinkään muualle. Ja kun Herra sinä sen koteloi, niin sitten se voidaan hoitaa niin, että se häipyy sieltä kokonaan pois. Ja siitä muutaman päivän päästä saa vastauksen. Syöpä ei ole levinnyt mihinkään muualle, se on ainoastaan täällä silmissä ja sitä voidaan hoitaa ei sytöstaateilla, vaan ainoastaan voidaan hoitaa sädehoidolla. Ja sitten tapahtuu kaksi ihmettä. On 3 vuorokautta mennyt sädehoitoa ja missään nimessä mun näkö ei voi parantua sädehoidon seurauksena. Ja mulla on muutenkin ollut 3,5 vuotta viimeksi täällä ollessa, mä vekslasin edestakaisin vahvoja lukulaseja. Ja silmissä näkö heikkeni jatkuvasti sellaisen takakapselin kaihin takia, myös sen syövän takia. 3 päivää olen sädehoidoissa käynyt ja tuun kotiin illalla. Ja otan silmälasit ja otan Raamatun käteeni ja en näe enää yhtään mitään. En tippaakaan. Siinä kohtaa tuntuu, että nyt putoaa elämästä koko pohja. Että Jumala vielä tämäkin, jota tuntuu vaikka sokeeksi. Ja en näe niiden lasien takaa muuta kuin täyttä harmautta. Sitten otan lasit pois kotona siinä Raamatun kanssa ja vielä kerran nostan tämän kirjan. Ja mä näen kuin nuori poika. 3,5 vuotta en ole Jumalan sanaa pystynyt ilman vahvoja lasia lukemaan. Nyt 3 päivän sädehoidon jälkeen, ja niiden ei ole missään nimessä mahdollista lääkärin mukaan, että niin tapahtuu, niin näen täysin selvästi lukea Jumalan sanaa. Mutta sitä ennen tapahtui ihme. Syöpälääkäri huomasi täällä nenäpielessä sellaisen pienen kasvaimen, sellaisen tyvisolukasvaimen, joka on syövän esiaste, ja se oli eri asia. Ja tämä syöpälääkäri sanoi, miksi tätä kasvainta ei ole leikattu pois. Mä sanoin, että kukaan ei ole edes huomannut tätä kasvainta. Ja niin hän määrää ja kirjoittaa epikriisiin, että tämä erillinen kasvain täällä silmänurkassa, se täytyy heti syöpähoitojen jälkeen leikata pois, lähettää patologille ja siinä selvitetään, onko se syöpää vai onko se hyvälaatuista vai huonolaatuista vai mitä laatusta se on. 3-4 päivää ennen sädehoitoja alkua, eräänä aamuna. Me ollaan Annen kanssa meidän olohuoneessa, yhtäkkiä kosken tähän silmänurkkaan ja sanon Annelle, että sitä kasvainta ei enää ole siinä. Se on hävinnyt, se on pudonnut. Ja se on täysin puhdas, täysin sileä se iho. Ja kun nyt syöpähoidot oli takana 3 viikkoa sädehoitoja, erikoissyöpälääkärin kanssa neuvottelin, hän selvitti määrättyjä asioita liittyen tähän syöpään, ja sitten hän lukee tietokoneelta, että sulla on sellainen kasvain tässä silmänurkassa, joka pitää nyt leikata heti tammikuun aikana pois, että se voi olla toinen syöpä, ja että hän varaa saman tien sulle ajan tällaiseen kirurgiseen toimenpiteeseen. Sitten sanoin tälle erikoissyöpälääkärille, että sitä kasvainta ei ole siinä. Jos oli sellainen pullonpohja lasit ja huumorintäyinen lääkäri, se katsoi edelleen tietokone, että niin joo, kyllä, kyllä. Joo, että sulla on se kasvain, että se pitää leikata pois. Mä sanoin, että mulla ei ole sitä kasvainta enää. Sitten se hermostuu se mies ja sanoi, että no eihän se ole mahdollista. Mä sanon, että niin, se nyt vaan on, että ennen sädehoitojen alkua se oli vaan hävinnyt sieltä. Niin sitten sanoi, että niin sädehoitojen aikana hävisi. Mä sanon, että ei kun ennen sädehoitoja se putosi sieltä pois. Sitten se ottaa sellaisen valostetoskoopin ja sanoo, että kyllä hänen täytyy tulla tutkia sitä. Se rullaa sillä satulatuolilla mun viereen, tulee tähän ja alkaa rapsuttaa tässä ja sanoo, no eihän siinä ole mitään kasvainta, sehän on täysin sileä se iho. No mä sanoin, että no mähän sanoin sulle justi, että siinä ei enää oo sitä kasvainta. Mutta ammattietiikka ei tällä äijällä antanut sen vertaa periksi ja sanoi, mutta kyllä se kasvain siinä on, vaikkei näykään.
Et kyllä hän pistää sun kirurgille, että kyllä siellä juuret on siellä jossakin, että se pitää leikata sieltä pois. Ja nyt se oli kirjoittanut mulle epikriisiin sitten siitä käynnistä, niin ei antanut luonto pistää periksi, niin se oli laittanut, että sädehoidon aikana sieltä on hävinnyt tämä kasvain. Mutta näin asia ei ole. Vaikka tänään elän siinä pisteessä, etten tiedä, miten tämä syöpä toimii, onko se kuollut vai eikö se ole kuollut, niin tärkein asia on se, että on sisäpuolella. Ne, jotka olivat valmiit, menivät Yljän kanssa häihin ja ovi suljettiin. Se päivä on lähellä, se päivä on hyvin lähellä meidän elämässä, ja ratkaisevaa on silloin, olemmeko sisäpuolella vai olemmeko ulkopuolella. Ja se ratkaisu on jokaisella ihmisellä erikseen. Rukoillaan. Pyhä vanhurskas Jumala, tässä lauantai-illassa olemme täällä Leivonmäellä. Sinä, Jumala, olet puhunut hyvin monenlaisella eri tavalla tänään. Eri palvelijoiden ja laulujen kautta. Ja Herra, sinä olet kutsunut meitä. Kutsunut meitä ottamaan se koko Jumalan sota-asu päälle. Mutta Herra, me emme voi ottaa sitä ennen kuin me olemme sinun omiasi. Sinä, Jeesus, kutsut meitä sisäpuolelle. Ja näet tänään täällä jokaisen ystävän tunnen elämän. Ja kiitos, Herra, saa pyytää Jeesuksen nimessä ja veressä, Herra, sinun voimaasi, sinun siunaustasi jokapäiväisen elämän keskelle. Saadaanko ketään muistaa tänään rukouksissa, voit vaikka kättäsi siellä kohottaa. Jumala näkee sydämet ja Jumala näkee käden. Kiitos, taivaallinen Isä, että Herra, kosketa sinä näiden ystävien elämää. Laske Jumala armosi, laske voimasi ja voitelusi heidän elämään. Siunaa Jeesus vahvalla tavalla, että emme olisi jossakin kynnyspielessä, vaan olisimme kokonaan sisäpuolella Jumalan armosta ja Jeesuksen sovintotyön tähden. Herra, varjele meitä tänään kotimatkalla, kun meilläkin on vielä monen tunnin kotimatka. Herra, kiitos tästä päivästä. Ja aivan niin kuin Anne rukoili, Herra, siunaa Nissisen perhettä. Siunaa Jumala. Anna kylmä vakkaseen jaettavaa, Herra. Pidä huolta kaikella tavalla. Kiitos, taivaallinen Isä, että näin saamme rukoilla ja sinä, Herra, meitä auta. Aamen. Varmasti jotain lauluja tässä on jäljellä. Ja joo. Ja sitten rukousta ja palvellaan täällä kaikkia yhdessä. Jumala on nähnyt nämä rukousaiheet, jotka on laitettu. Ja mä painen nyt käden näiden rukousaiheiden päälle. Kiitos, taivaallinen Isä, että Herra, sinä tiedät pyynnöt, sydämet, ajatukset. Kosketa Jeesuksen nimessä ja veressä, Herra, näiden asioiden kohdalla, että sairaus häviää. Herra, elämän vaikeudet tulee voitetuksi ja täällä on myös paljon rukouksia, esirukouksia. Herra, anna voimasi näiden ihmisten elämään. Kiitos, taivaallinen Isä, että näin saamme luottaa ja uskomme siihen, Herra, että sinä vastaat rukouksiin Jeesuksen nimessä. Aamen.